Poroka 2 anteeksi. Yksin Naumi Hiiläisen, on kilpailutilata 2 tärkeää Kiiksen, Turku, Arekoute oli ja Kekkion muintiin, 4 Lahtinen, Helsingin Sitseskaa, 5 Soikin Turku, 6 V. Aivain ilmaisuudella seura, 7 Janinen Raanpäri Espoo, kilpailutilata 8, Kiitos Savolainen, C6 Espoo. 51 Venla Päivärinta, aika 26.93, ISP on 27.30 ja 3. Ria Liian 27.32. Tänä kohdassa on ISP hänen kilpailupaikat tähän 55.18. Venla Päivärinta sieltä tulossa, ykkösenä maalin päättyy, ilmoitettu aika 55.68. Nyt ollaan 55.3, 15 sadasosaa tuon ilmoitettu.